tervetuloa nyt mukaan vihdoinkin meidän webinaariin. Mukana tänään täällä Sanna Ruokakassista. Moi. Ja Tuomas Svea, ekonomista. Tervetuloa. Kiitos. Joo, eli ajatus ruokakassipalvelusta lähti käyntiin noin reilu 6 vuotta sitten. Mietittiin mun yhtiökumppanin kanssa jonkun kahvipöydän ääressä, että mitäköhän ruokaa laittaisi perheelle. Ja mietittiin, että olispa todella kätevää, jos sais kaikin valmiiksi suunniteltua, sais kotiin tuotua raaka-aineet, reseptit. Joku muu olisi miettinyt tämän, että silloin kun tulee kotiin töistä, niin kaikki löytyy jo valmiiksi kotoa. Aluksi mietittiin, että hankitaan kylmäauto ja ajetaan itse, toimitetaan nämä ruokakassit, mutta onneksi todettiin heti alussa, että tämä ei ole se meidän ydinbisnestä, tämä niin kuin logistiikkapuoli, vai siihen löytyy varmasti hyviä kumppaneita ja niin onkin löytynyt. Vähän tähän meidän webinaariaiheeseen, niin sitten tullaan ehkä luontevasti maksutapoihin tai ennen maksutapoja. Pitää ikään kuin olla jonkinlainen nettikauppa. Kyllä. Mistä sitten, ja jotta saa ihmisiä sinne, pitää olla vähän markkinointia. Nyt viime aikoina on ollut aika paljon pöhinää. Te näette joka kyllä, puolella. Joo, mukavaa. Joo, kyllä, ei vaan Facebookissa. Miten voitko niin kuin näin meidän katsojille sanoa, että kannattaako markkinointi? Onko se lisännyt myyntiä? On ilman muuta, että kyllä se markkinointi tuo sitä lisänäkyvyyttä tietenkin ja se, että asiakkaat löytävät ja tämä on kuitenkin aivan uudenlainen tapa hankkia oman arkiruuan. Okei, no, mutta sitten on valittu jonkinlainen ohjelmistokumppani, joka pystyttää teille sitten kaupan, mutta sitten pitää miettiä maksutapoja. Joo. Ja niitähän löytyy. Maksuturvallahan niitä löytyy kaikki, mutta kaikkihan ei aina niin kuin sovi. Eli kun teillä on vähän erikoinen kumminkin niin kuin liikeidea. Se on ihan, te ette myy tavaraa ja sitä ei osteta niin kuin heräteostona kerran vuodessa tai jouluna tai just ennen äitienpäivää. Toivottavasti. vaan puhutaan niin kuin vähän kestotilauksesta, jos näin voisi sanoa. Joo, meidän ajatus siihen kestotilaukseen on juuri se, että se aidosti oikeasti helpottaisi sitä arkea, ettei tästä tule sellainen yksittäinen juuri heräteostosta, että joskus silloin tällöin otetaan tätä ruokakassia arkeen, vaan että siitä tulee osa sitä arkea, että joko joka toinen viikko tai joka viikko, että se ruokakassi toimitetaan kotiin. Ja kun tämä on niin kuin arkea helpottava palvelu, niin tietenkin tämä maksun niin kuin maksaminen pitää myös sujua helposti ja sujuvasti, ettei tarvitse miettiä sitä maksamista joka kerta. Et on niin kuin päättänyt ja todennut, että tämä on hintansa arvoinen ja tästä saa sitä hyötyä, mitä on niin kuin hakemassa, niin se maksaminen pitää niin kuin myös toimia sujuvasti. Ja siinä me ollaan oltu todella tyytyväisiä maksuturvan tuomiin maksutapoihin. Eli meillä on tällainen jatkuva toistuvaisveloitus sekä niin kuin kortilla että laskulla. Lasku toimii Svean kautta ja siinä just se niin kuin halutaan tuoda asiakkaille sitä helppoutta myös tietenkin siinä maksamisessa. Eli ettei tarvitse joka viikko käydä maksamassa tai velottamassa niin kuin itse viedä korttitiedot tai niin, että se niin kuin kerralla hoituu ja sujuvasti. Joo, ehkä monelle on tämä niin kuin toistuva korttiveloitus on tuttu, vaikka Spotify, Netflix, tällaisista palveluista, mutta lasku on niin kuin ehkä ei yhtä. No tämä on itse asiassa meillekin uusi juttu, joka me ollaan maksuturvan kanssa yhteistyössä kehitetty Sannan ruokakassin tarpeeseen. Ja mä tiesin totta. Siitä on saatu ihan hyvää palautetta, eli tämä on sellainen niin kuin maksutapa, joka on hyvä olla siellä yhtenä mukana. Monet suomalaiset haluaa maksaa laskulla ja tuoda sitä kautta sitten mahdolliseksi se. Eli kaikille ei välttämättä ole se luottokortti sellainen maksuväline, jonka korttitiedot haluaa antaa tai muita tällaisia tekijöitä, niin silloin usein ihmiset päätyy valitsemaan laskun. Ja mun mielestä Sanna tuossa jo itse asiassa kävi läpi hyvin nämä laskun hyvät puolet tai ne lisäarvot, mitkä me itsekin koetaan sillä. Kyllä. Eli se sujuvuus, maksamisen helppous, turvallisuus ja nimenomaan semmoinen maksuturva, joka siihen laskuun liittyy.
Eli se, että sun ei tarvitse maksaa siitä tuotteesta mitään ennen kuin päätät pitää sen. Kyllä. Se on yksi pointti. Ja tosiaan se helppous ja nopeus näissä niin nykypäivän maksutavoissa, niin käytetyimmissa maksutavoissa toistuu. Ne on ne jutut, joihin mekin panostetaan. No kauppiaallehan se tarkoittaa nopeita tilityksiä, luottoriski siirtyy meille. Ja ne on aika isoja pointteja mun mielestä. No ne on hyviä merkityksellisiä pointteja, että hyvä huomioida. Puhuttiin tuossa vähän ennen kuin lähetys alkoi niin kuin näistä kaupan päättämisestä ja milloin sä niin kuin kadotat asiakkaan ja varsinkin nyt kun kaikki siirtyy mobiiliin, kaikki pikkuhiljaa, niin puhutaan vähän siitä. Kaupan päättäminen mobiilissa. Mä ehkä lähtisin sitä kautta, että pitää tunnistaa ne syyt, mitkä saa asiakkaan hylkäämään ostoskorin. Mehän tiedetään, että noin 70% ostoskoreista jätetään siinä maksuvaiheessa. Ihmiset käy ostoksilla, kerää ostoskorin täyteen ja jostain syystä sitten ei halukkaan ostaa tuotteita ja lähtee muualle. Ja tää on siis ehkä se näkökulma, mistä kannattaa lähteä miettimään. Eli siinä vaiheessa siellä kassalla on mahdollisesti ollut joku juttu, joka saa hylkäämään sen ostoskorin. Miten oletteko joutunut tähän myös sit kiinnittää huomiota teidän omaan niin kuin flowhun siellä niin kuin kotisivuilla? Että miten sä, totta niin kuin, kai, mietitään paljon siitä, että mihin laitetaan nämä tilaa-napit ja kaikki tällaiset, että nehän on koko tämä prosessi siihen niin kuin ensimmäisestä sivusta, kotisivusta siihen asti, kun tämä kauppa on loppuun viety, niin sitä pitää tietenkin miettiä, ettei siinä ole liian monta askelta ennen kuin päästään siihen hyväksy-maksutapa-vaiheeseen. Että se pitää sujua niin kuin joutevasti. Paljon puhutaan just kitkasta siinä verkkokaupan kassalla. Ja kaikki tällaiset monta klikkausta tai sivusiirtymää aiheuttaa jo asiakkaalle sen, että he vaihtaa kauppaa tai lähtee muualle. Mutta mehän ollaan nimenomaan tämän toistuvaislaskun kanssa itse asiassa sen äärellä. Ollaan tehty se boarding-prosessi asiakkaalle tosi helpoksi. Sen pystyy tekemään käytännössä pelkällä hetulla, ei tarvitse kaivaa korttitietoja mistään. Mä itse testasin Sanna ruokakassia, tilasin sen metrossa matkalla kotiin. Ja maksu onnistui ja toistuvaislaskutus lähti pyörimään. Ja erittäin käyttökelpoinen konsepti. Ja nimenomaan se helppous, mikä tekee sen, saadaan asiakkaat sisään. Ja kun he huomaa ja hyväksyy sen tuotteen, niin sen jälkeen se toistuvaislasku pyörii siellä taustalla ihan huomaamatta käytännössä. Joo, ja se mikä meidän asiakkaat myös ovat arvostaneet just tässä Svea-laskussa, että sen voisi maksaa erissä, jos ei juuri silloin pysty maksamaan koko summaa kerralla, niin pystyy sopimaan maksuaikataulusta hyvin Svean kanssa, että se on myös niin kuin ollut meidän asiakkaille hyvä lisäarvo. Joo, kyllä, ja yksi meidän omista arvoista, ollaan asiakaslähtöisesti ja ollaan joustavia ja palvellaan asiakkaita mahdollisimman hyvin, niin teitä kuin teidänkin kuluttaja-asiakkaita. No kauppiaille mä just sen ehkä sanoisin, että hyvä valita kumppani, oli sitten kyse maksutavoista tai muista kumppaneista, niin sellainen, jonka kanssa peli toimii ikään kuin, että on niin kuin dialogia, kehitetään yhdessä. Se on meillä toiminut maksuturvan ja Svean kanssa. Meillä niin kuin Svea ja maksuturva on ikään kuin samasta luukusta ja myös logistiikan kanssa ja että pystytään me sitten keskittymään siihen meidän ydinosaamiseen ja sitä kehittämään. Ja tietenkin rohkeasti kaikki kokeilemaan ja tilaamaan Sannan ruokakassia. No totta kai. Täällä tuoksuu ruoka. Meillä on kaikki tarvikkeet. Tuomas. Joo, kiitos kutsusta. Oikein hauska olla täällä tänään ja kiitos kaikille, jotka on meitä kuunnelleet tänään. Mä haluaisin muistuttaa vielä siitä, kun me laskupalvelun tarjoajana toimitaan, että se on kuitenkin Suomessa yksi yleisimmistä maksutavoista. Ruotsissa itse asiassa yleisin maksutapa verkkokaupassa on lasku. Niin tämä on hyvä pitää mielessä ja sitten rohkeasti meihin yhteyttä, niin räätälöidään sellainen paketti, kun
kun teidän kauppa tarvitsee. Kyllä mä yhdyn Tuomaksen sanoin, että jos joku mietityttää, kiinnostaa mitä tulevaisuudessa tulee tapahtuu tai haluaa ehkä parantaa jotain, jos kokee, että tämä on mahdollista, niin maksuturvan vaan yhteyttä, niin mehän autamme. Me kiitämme teidän ajasta. Anteeksi, jos viivästyttiin vähän, mutta hyvinhän tämä meni. Kiitos. Kiitos. Moi moi.